que me hicimos. Yo Yelena ja Ulla. Joo. Kaksi pykälää on 0-alapuolella selsiukset. Joo. Oks-Olli kävi ennen siivoojia hakemassa Kela-korttia. Vähän tapettia minulta. Sitten hän toi jo ne, oliko ne 12 paikkeilla ennen, olhan se jo jotain 11 paikkeilla, kun se toi ne lääkkeet. Ja yhden lääkkeen jo uusinkin valmiiksi tonne. Voi tätä kyynelehtimistä, voi hyvänen aika. Jopa joo. Joo. Minä odotan Jeesuksen tulemista kuin kuuta nousevaa. Joo. Tule rakas Jeesus tänne vähän pistämään jöötiä tänne maan päälle. Pistä ruotuun kaikki nuo diktaattorit. Oikein kunnon pöläkset annat niille, että niillä on vellit housussa. Ja sen jälkeen muutat ne suolapatsaiksi. On tämä niin rupista tämä touhu. Joo. Kyllä. Mistähän se tuo valo kajastaa tuolta yllä? No taivaastahan se herranen aika, tuohon ihan selvä juttu. Kyllä siellä otetaan minuun yhteyksiä. Siellä rupeaa pojat kohta tutisemaan ja pelkäämään, että joo. Kyllä. Paljonko se on kello? 16:58. Seinis on vähän etuajassa. Kyllä. Täytyy ottaa vähän iltapallaa. Nyt on taas. Sitten on vähän jääkaapissa enempi taas syömistä kuin muonamestari tuo syömistä. Joo. Kyllä. Kyllä tämä. Tämä jotain sairasta tämä haukutteleminen. Joo. Saa nähdä, milloin ne pätkäsee sähköt poikki.
Kyllä ainakin tuolla mediassa on semmoista kirjoitusta, että voi hyvänen aika. Kyllä. Seitsemänkymmentäluvulla, kun ne yksiksi rupesi saarnaamaan, että maapallolta loppuu öljy. Niin kyllä siinä kanssa souvi kävi, kun ne oikein valehtelivat nuo silloisen kauppa- ja teollisuusministeriön virkamiehet. Ne puhuivat täyttä paskaa radiosta. Mä muistan, kun mä tulin Helsingistä, olin tulossa, niin ja pikavuorolla olin tulossa, niin radio kun oli auki, niin minä ensin luulin, että nyt on maailmanloppu vähän varmaan tulossa. Mulle oikein pahtavat siellä, että ne annettiin ymmärtää, että öljy loppuu tyysti. Sitä on niin paljon tuolla maan sisuksessa vielä, että joo, kyllä. Siinä mielessä voisi Jeesus tulla ihan vapaasti tänne ja vähän niin kuin ravistella tätä koko seurakuntaa. Joo. Meitä kaikkia vähän se. Ja ennen kaikkea noita diktaattoreita. Vähän heitellä sinne sun tänne. Oikein korkealle, että ne viipyisi matkalla sitten maanpinnalle takaisin, niin voisi pää selvitä. Joo. Kyllä. Joo. Paljonko se on täällä mennyt aikaa jo? Missä se on? Kohta se 8 minuuttia. Se on tässä. Jouluevankeliumi. Näin kuun alussa.